minulla on suuri ilo julkistaa kaksi ensimmäistä Turku 2011 ohjelman liitettävistä hankkeista. Kuten jo on sanottu, todettua, niin näitä hankkeita yhdistää liikunnan ja kulttuurin yhdistelmä, Kohtaamisethan on yksi niistä asioista, joita olemme toivoneet voivamme synnyttää mahdollisimman paljon Turku 2011 ohjelmassa. Nämä ovat hyvin erilaisia nämä hankkeet. Toinen hanke on laajamittainen esitysproduktio, joka yhdistää urheilua ja taidetta. Toinen puolestaan on pitkäaikaisia vaikutuksia synnyttävä kehittämishanke, jonka tavoitteena on ennen kaikkea innostaa kulttuurin avulla liikkumaan ja aivan toisinpäin. Haitaripaini, josta saimme ehkä pientä tunnelmaa äskeisessä esityksessä, on taiteellisen ryhmänsä huikea innovaatio. Taiteellisen ryhmän ytimen muodostavat muusikko, haitaritaiteilija Kimmo Pohjonen, ohjeenäyttelijä Kari Heiskanen ja valosuunnittelija Mikki Kunttu. Tuotannosta vastaa Vesa Ristimäki Hotsun Promotionsista. Tämä haitaripaini oikeastaan lähtee liikkeelle suomalaisesta traditiosta, jossa haitaria ja musiikkia ja painia yhdistetään, mutta se räjäyttää tämän tradition aivan totaalisesti ja luo siitä jotain uutta ja ainutlaatuista. Haitaripainissa on kaksi eri osaa. Ensi vuonna 2010 keväällä näemme ensi-illan Haitaripaini-nimisestä pienemmästä esityksestä, joka yhdistää haitaria, haitarimusiikkia Kimmo Pohjosen teoksen pohjalta, valoa, audiovisuaalisia elementtejä ja painia. Tämä esitys tullaan näkemään Turun lisäksi myös muun muassa Helsingissä, Tampereella, mahdollisesti myös Tukholmassa. Varsinainen mega-esitys nähdään sitten Taistelu 2011 nimisenä elokuussa 2011 Paavo Nurmen stadionilla. Tämä esitys tulee yhdistämään Kimmo Pohjosen sävelteoksen lisäksi painia, mutta myös muita kamppailulajeja, mukaan tulee elementtejä monista muista taistelu- ja kamppailulajeista. Ja kaikki nämä myös audiovisuaaliset valoelementit yhdistyvät draamalliseksi kokonaisuudeksi Kari Heiskasen ohjaamana. Tämä 2011 vuoden esitys tulee olemaan kansainvälisessä mittakaavassa jotain aivan ennennäkemätöntä ja ainutlaatuista ja toivottavasti meille kaikille huikea kokemus, näin uskon. Tämä toinen hanke, joka tänään julkistetaan, on nimeltään Kulttuurikuntoilun keskuspuisto. Se on hanke, jolla on itse asiassa jo pitkä historia osana kulttuuripääkaupunkiakin. Hanketta on esitelty muun muassa jo siinä Turku palaa hakemuksessa osana meidän esimerkkiohjelmaamme, että se on jatkanut elämänsä kehitystään sen jälkeen. Ja nyt on siis ilo julkistaa, että Kulttuurikuntoilun keskuspuistosta tulee totta. Sillä on pysyvät vaikutukset ja se tulee pysyvällä tavalla jättämään jäljet erityisesti Aurajoki-Valteen laajasti ymmärrettynä kulttuuria ja liikuntaa sille uudella tavalla tuoden. Tämä Kulttuurikuntoilun keskuspuisto on erinomainen esimerkki myös laajasta uudenlaisesta yhteistyöstä, jota kulttuuripääkaupunki on innoittanut. Tässä päävastuutavoina ovat Turun kaupungin kulttuuriasiakeskus ja Turun kaupungin liikuntapalvelukeskus. Mukana myös monia muita hallintokuntia ja lukuisa määrä kymmeniä eri järjestöjä ja yhdistyksiä. Ja tämä onkin oikeastaan eräänlainen sateenvarjohanke, jonka alla tapahtuu monia eri asioita. Kulttuurikuntoilun keskuspuistoa on tullut muun muassa Jokivartta elävöittämään uusilla taideteoksilla, jotka ovatkin myös liikuntavälineitä. Kulttuurikuntoilun keskuspuistossa myös tullaan rakentamaan kulttuurikuntoilun reitistöjä tähän keskusta-alueelle erityisesti, joiden varrella voi muun muassa kuunnella runoja ja musiikkia. Lisäksi melontareitistöjä tullaan parantamaan, laajentamaan ja uusia laitureita rakentamaan. Urheilupuistoon, niin sanotulle välipuiston alueelle, tullaan rakentamaan aivan uusi lasten ja vanhusten unelmapuisto, ja tämä tehdään vielä uudella virtuaalisella vuorovaikutteisella tavalla. Lisäksi tämän Kulttuurikuntoilun keskuspuiston alla tullaan vuonna 2011 muun muassa näkemään ja kokemaan useita erilaisia liikunta- ja kulttuuria yhdistäviä tapahtumia.
Ja tämä siis jää pysyvästi tämän kaupungin iloksi, kaupunkilaisten iloksi, kaupunkilaisten laajasti ymmärrettynä, koska se yhdistää tai kohdistuu kaikkiin kohderyhmiin lapsista vanhuksiin. Tässä 2 hanketta lyhyesti kuvailtuna, jotka siis nyt julkistamme. Tässä on siis vain 2 hanketta ja kokonaisuudessaanhan Turku 2011 ohjelma tulee tämänhetkisen arvion mukaan koostumaan noin 150–200 hankkeesta, hyvin erikokoisista hankkeista, ja tietysti nämä 2 edustavat ehkä sitä suurinta kokoluokkaa, eli nämä ovat siitä suurimmasta päästä, mutta paljon lisää on vielä tulossa. Eli tämä ei luonnollisestikaan vielä anna sitä kattavaa kuvaa siitä, miten eri kulttuurilajit, kohderyhmät ja toimijaryhmät tulevat olemaan lopullisessa Turku 2011 ohjelmassa edustettu.